Ja huomenta päivää, ystävät hyvät, Mighty Masochistit tiellä jälleen kerran, ja... tähän lyhyempi pätkä vaan tällä kertaa, joo. Matsi, GV Tigerilla. Oh, kenttänä on Himmelsdorf. Se on selvä jo, että mitä tällä voi tehdä. Eipä paljon mitään. No niin. Mäelle menee meiltä 3. Peräti 3. Vihollisella on siellä jo 3. 4. Okei, mutta se lähteekin pois. Koitan tehdä parhaani. Mutta... no niin. Sitten ladataan hetki. Ja vaikka meillä siellä onkin E50 ja E75, ne tekee kyllä parhaansa. Mutta kun... E50 pystytään ampumaan tuolta... täältä näin, mikä todennäköisesti koituu jossakin vaiheessa sen kohtaloksi. Siellä on ISU-152. Hyvältähän tuo jo näyttää kyllä tällä hetkellä siinä mielessä. Itse en pysty paljon mitään tekemään, jos nyt katsotte karttaa, niin joo. Sieltähän noita tulee. Pitäis vaan varautua niihin. Ja okei, näköjään se E50 saadaan vähän niinku rushattua. Mutta mihin meidän... no, yksi tank destroyer kuoli. Ja E75 otti osuman. Tai pari osumaa, todella iso osumaa. Ja E50 on viittavaille kuollut. Joten palataan tänne. Laittankestä ei ollut tietoakaan. Mulla on premium sirpale ladattuna, joka siis antaa isomman räjähdysalan. No. Vielä olisi toivoa tässä matsissa, tosin ei paljon minun ansiosta koskaan. Olen SPG, kentässä nimeltä Himmelsdorf. Ja nyt, ahaa, sieltä tulee vihollisen laittaakin Waffenträger Panzer 4 nyt asemiin. Valmiiksi, mutta se ruoja näki mut ensin, okei. Ja, no. Eihän se sitten sinne päinkään mennyt. Ja... lopun voitte vaan arvata, mitenkä siinä käy. Ja... ja tää on hävitty matsi. Ihan näin by the way. Mutta... tämmösen matsin jälkeen... sitä vaan tekee mieli ottaa... Bert. Ja... heittää vaan aivot narikkaa. Siinä vaiheessa, kun matsi on tämmössä tilanteessa Bertille... mitäpä tehdä? No nyt aivot laitetaan narikkaan. Tää on hävitty matsi tietenkin jo. Mutta... tää on Bertille, ei mua haittaa. Minkä takia sitten Bert on niin hauska? No... kattokaa vaan ite. Tuo on ihan riittävän hyvä syy mulle jo. Minkä takia ajasin tällä 72 kilsaa tunnissa plus tommonen Tank Destroyer derppailu. Niin, eiköhän se ollut siinä nähdä ensi kerralla.